Tänään mä sekoittelen taas limeen liikaa kaikkea, ja tää on siis videosarja, jonka mä aloitin mun kanavalla. En edes muista milloin, tämän vuoden alussa, ei, kesäloman alussa, en muista. Niin, kesäloman alussa. Mut siis, jos et ole vielä nähnyt tämän videosarjan niin ensimmäistä osaa, niin mä linkkaan sen tänne, niin käy katsomaan se, koska se on aika mielenkiintoinen. Ja Mä saan muuten uuden mikin, ja tämän videon ääni on siis tallennettu sillä mikillä, joten jos te kuulette jotain eroa, toivottavasti kuulette, koska se mikki oli aika hintava, niin rip mun lompakko. Mutta siis, ajattelin tämän nyt tähän sanoa, ja mennään nyt videoon. No niin, eli siis ihan ekana mä sekoittelin tällaisia koristetimantteja. Ja mulla oli nää tällaisessa pussissa, jossa oli näitä niinku kolmessa eri koossa, eli oli eniten noita ihan pieniä, ja sitten oli vähän vähemmän niin noita vähän isompia. Jos mä pitäisi jotain tästä slimeista sanoa, niin mä sanoisin, että tää sattui käsiin aika paljon, koska noissa timanteissa oli se yksi pää, joka on vähän terävämpi, niin se sattuu käsiin. Ja sitten tuosta slimeista alkoi kans tippuilee nuo isoimmat timantit, niin mä vaan otin ne sitten tuolta pois. Oikeastaan tässähän puolet timanteista meni lattialle, koska olen kömpelö, mutta otin vaan taas nuo isoimmat timantit pois, koska ei siinä olisi ollut mitään järkeä sekoitella ne tuonne slimeen mukaan, koska ne olisi kuitenkin tippunut tuolta, koska nuo pienimmätkin timantit alkoi sitten loppuvaiheessa tippuilemaan. Seuraavaksi sekoittelen lasihelmiä, ja mulla oli nää tällaisessa ihanassa värikkäässä paletissa. Tää näytti aluksi erittäin söpöltä, koska nuo kaikki värit näytti jotenkin niin ihanalta tuossa läpinäkyvässä slimeissa. Mutta mun slime oli tässä jotenkin tosi sellai kova, eikä oikein venynyt niin hyvin. Niin se aiheutti sen, että kun mä laittoin tuohon liikaa noita helmiä, niin siitä tuli vaan sellainen pomppupallon tyyppinen, eli oli aika kova, ja sit nuo helmet ei oikein kanssa pysynyt siinä niinkään hyvin. Mut muuten tää oli oikeesti ihana sekoittelukokemus. Seuraavaksi sekoittelen partavaahtoa, ja te, mun aidot tilaajat, tiedätte, että minullahan on siis diagnosoitu partavaahtoaddiktio. Ja mua vähän pelotti, että jos mä laitan tähän liikaa partavaahtoa, niin tuleeko tästä niinku tosi huono slime, koska yleensä jos laittaa liikaa partavaahtoa, niin slimeista tulee vähän huono. Mutta I just went for it. Oikeesti mä laittoin ihan älyttömän paljon tota partavaahtoa. Tää oli jotenkin niin satisfying vaan puristaa sitä tosta pullosta ja katsoa miten se vaan kasaantuu. Se oli ihanaa oikeesti. Ja mä en tiedä kuulostaanko mä nyt oikeesti jotakin psykopaatilta, jos mä sanon, että jokaisen on kokeiltava tää ainakin kerran elämässään. Tai ei välttämättä edes niinku partavaahdon sekoittaminen slimeen, vaan partavaahdolla leikkiminen, kun se on vaan jotenkin niin ihanan tuntosta. Tässä vaiheessa mä olin jo silleen, että laitanko lisää, jatkanko vai jätänkö tämän tällaiseksi. Ja onneksi jatkoin. Oikeesti mä en oo koskaan puristanut noin paljon partavaahtoa kerralla, niinku Eli siis, mua vähän jännitti, että jos mä laitan tähän nyt nämä kaikki partavaahdot, niin tästä tulisi aika sellainen huono, että ei enää venyisi ja tää olisi niinku tarttuvaa ja sellaista ihan kamalaa. Mutta eipäs tullutkaan, vaan tää oikeasti tuntui niinku sulaneelta vaahtokarkki. Ja
Ja tää oikeesti, tää päästeli ihania ääniä, tää oli ihanan pehmeetä. Mä jätin tän noin viikoksi tollaseen rasiaan ja kun mä laittoin ton tohon rasiaan, niin se peitti oikeesti ihan niinku, se oli sinne kanteen asti. Ja sit se partavaahto oli niinku kutistunut siitä jotenkin pois ja jätti tällaisen slimein jälkeensä. Eli oli sellainen ihanan kiiltävä jiggly slime. Seuraavaksi sekoittelen Modal Magic Massaa ja pakko kiittää mun isosiskoa tässä vaiheessa, koska mä sain sen häneltä. Mä oikeastaan tykkään aika paljon butter slimeista, joten mä olin tästä aika innoissani, että mun pitää sekoittaa niinku massaa slimein, koska siitä tulee butter slime. Eli ton ensimmäisen Modal Magic palan jälkeen, niin toi slime oli oikeesti ihana. Se oli sellainen perus, pehmeä butter slime. Mutta mä vaan laittoin lisää ja lisää tota massaa. Ja loppujen lopuksi oikeesti laittoin ihan ton kaiken massan, mitä mulla oli, niin ton slimeen. Ja siitä tuli vähän kova, mutta se oli kova, mutta pehmeä. Mutta mitä mä sitten tein tälle slimeille, niin oli se, että mä laittoin siihen hieman vartalovoidetta, koska se pehmentää slimea ja mä ajattelin, että se voisi ehkä vähän helpottaa näitä minun sekoitteluhommia, koska alkoi oikeasti jo pikkuhiljaa sattua käsiin. Mutta sen jälkeen, kun mä sain ton vartalovoiteen sekoitettua tähän slimeen, niin siitä oli oikeasti tullut tosi ihana, että se oli sellainen pehmeä ja spreadable ja ihana ja I love it. Seuraavaksi sekoittelen liikaa vartalovoidetta ja tämän pitäisi periaatteessa niinku käyttäytyä slimeissa samalla tavalla kuin käsirasvalla, koska ne molemmat sisältää glyseriinia, glycerolia, I don't know, mutta siis sitä ainetta, joka sulattaa slimea. Joten periaatteessa tämän slimin olisi pitänyt sulaa. Ja tässä vaiheessa mä siis päätin, että mä haluan vaihtaa tämän slimin väriä, koska tää oli minusta jotenkin aika tylsää vaan sekoittaa niinku läpikuultavaan slimiin valkoista voidetta. Mut siis, kun mä laittan liikaa tota vartalovoidetta, niin tää alkoi tietenkin tyyli heti sulaa ja se ei tuntunut kivalta. Mä en tiedä, miksi mä en lopettanut tähän, vaan mä olin silleen, että hei, mäpä aktivoin tän, koska näette pian. Oli aika ällöttävää loppujen lopuksi. Eli mun pikkusisko Elina tuli siis auttaa mua ja me saatiin tää aktivoiduttua. Tää oli sellainen niinku perus jiggly slime, mun pikkusisko tykkäs siitä aika paljon, mä en tykännyt. Sitten mä jätin tän noin viikoksi sivuun ja tästähän tuli tällainen ällöttävä slime. Tässä oli nyt tää video. Mä toivon todella paljon, että sä tykkäsit tästä. Jos sä tykkäsit, niin muista pistää peukut pystyyn. Ja mä en koskaan sano tätä mun videoissa, mutta jos tykkäsit tästä videosta, niin tilaa myös mun kanava. Ja paina tota kelloa tuosta, niin sä saat aina ilmoituksen siitä, että mä oon ladannut videon. Ei mulla muuta, joten heippa, jo nähdään sitten seuraavassa videossa.